Big Brother. Varastohuone on nyt auki. Kaksi kertaa huomautus, koska mä oon suihkussa. Osaako mä suihkua? Ei. Noi huomautukset menee nyt vähän liian. Jaa, rupeaa olemaan vähän. Sä rupeat olemaan vähän silmätikkuna tässä. Yksi vaan. Se on Antti mie vaan. Mutta ei, Esko, yksi on kuollut. Mä oon niin näyttelijä, kun tunnen se niin hyvin.
Joo. Kiot varpaat. No, on ollut viimeiset. Iida laittoi sillä. Oletko sä sehän olit silloin vielä täällä? Joo. Aina masentaa joka aamu, kun herää.